että se byrokratia päinvastoin mun mielestä luo hyvinvointia silloin, kun se oikein rakennetaan. Kyllä. Ja mittarointi luo hyvinvointia silloin, kun se oikein rakennetaan. Just ja näin. Oikein johdetaan, että se voi johtaa pelkällä manuaalilla tai järjestelmällä. Just se näin. Vaatii aina ihmisen, mutta se että se on mun mielestä ihan älyttömän tärkeä, eikä ne sovi toisia vastaan kyllä. Kyllä. Ja mun mielestä toi on aika tärkeä huomio, että tietyllä tapaa, miten yksinkertaista loppujen lopuksi voi olla se hyvinvoinnin luominen.